millaisia on sitten muodostunut jotain sulle vaikka treenirutiineet käytäntöjä? Jos miettii ihan semmoista, että miten se arjessa tavallaan pyörität tuota, koska kuten sanoit, että on vielä täyspäiväinen ammattilainen ja täytyy niin kuin muutakin tehdä, niin miten se arki saadaan rullaamaan, että se on vaikka se melkein 20 harjoitustuntia? Joo, tota, niin, se vaatii tietenkin tosi hyvää sellaista suunnittelua niin kuin ennalta ja varsinkin näin perheellisenä, Vaatii sitä, että niin miettii valmiiksi, että miten se harjoitusviikko niin kun etenee ja missä välissä ehtii minkäkin harjoituksen tekemään niin, että se on optimaalista. Ja joskus joutuu niitä niin harjoituksia niin vaihtaa eri päiville esimerkiksi. Mutta tota, niin kaikki semmoset onnistuu sillä, että ennakoi ja suunnittelee ne niin riittävän hyvin. Ja kyllä tietenkin, kun mulla alkaa tuota kokemusta olla, niin tai on paljon kokemusta sieltä aikaisemmalta juoksuuralta ja nyt sitten tämä viimeinen kolme vuotta tästä polkuultrajuoksun puolelta, niin kyllä mulla on vahva semmoinen niin kuin itse tuntemus myös, että mä tiedän, että mikä harjoitus mun kannattaa milloinkin tehdä. Että kyllä mä ihan niin kuin pystyn sanoa, että mä huomaan sen, että jos mun keho vaatii jonkin tietynlaista harjoitusta, että, mm. Ja sit rupeen selailemaan vaikka harjoitusohjelmaa taaksepäin, että no joo, että et, mä en ole tällaisia vetoja tehnyt pitkään aikaan, että ei se ihmekään, kun musta tuntuu, että nyt olisi niin kuin sen aika, että mä tarvitsen tämän ja tämän tyyppisen reenin, että niin kuin se kokemus tietenkin auttaa mua tässä vaiheessa tosi paljon ja varsinkin sitten vielä, että kun on tämmöinen niin kuin valmentaja, on niin kuin etävalmennussuhde, että valmentaja ei ole läsnä siinä jokapäiväisessä harjoittelussa, niin tietenkin mulla on niin kuin koen sen omana vahvuutena sen, että me on se vahva tausta jo niin kuin siitä omasta harjoittelusta ja tiedän ja tunnen itseni tosi hyvin. Mutta jo varmaan kuitenkin melkein päivittäistä on se treeni ja siinä tavallaan täytyy siinä arkipäivässä melkein joka päivä allokoida se tietty aika siihen. Joo, kyllä. Joo. Eli mun päivä menee käytännössä sillä tavalla, että mä herään aika aikaisin. Mä yleensä nousen viiden aikoihin ja käyn tekemässä päivän ensimmäisen semmoisen pk yleensä tunnin mittaisen kympin lenkin juoksen aamusin. Sen jälkeen tulee normi aamurutiinit, sitten päiväksi töihin ja mä teen vähän lyhyempää työpäivää tällä hetkellä. Yritän lopetella aina siinä yhden kahden aikoihin iltapäivällä ja tota, sen jälkeen pieni lepo ja sitten se päivän pääharjoitus siihen päälle. Ja yleensä sillä tavalla, että sitten se ilta niin kun on jo niin, että on aikaa sitten sille palautumiselle ja sitten mitä, mitä sitten perheen kanssa tehdäänkin. Mm mutta että vaatii myös sen, että mä menen myös aika aikaisin sitten illalla nukkumaan. Että sitä lepoaikaa tulee yöllä sitten riittävästi, koska se mun päivän ensimmäinen harjoitus lähtee sit kuitenkin aika varhainaa. Mitä asioita tai mittareita sä seurat sitten valmentajan kanssa? Että tässä laissa ne matkat kuten tuli ilmi, vaan tai reitit on erilaisia, niin ne ei aina vertailukelpoisia sitten keskenään. Niin, mutta mitä siellä tavallaan viikoittaisessa harjoittelusyklissä, mitä asioita seurataan? Onko vaikka jotain testejä tietyn väliä, mistä sitten katsotaan? Joo, testejä voidaan tehdä monenkinlaisia, mutta tota niin, ää, me seurataan eniten, tai minä seuraan kyllä ihan sitä joka päivästä harjoittelua niin kuin sen mun, niin kuin oman tuntemuksen mukaan tosi paljon, että miltä tämä tuntui, tämä harjoitus mulla tänään. Ja toki sitten seuraan niin kuin, sykkeitä ja kilometrivauhteja ja yritän suhteuttaa niitä siihen, että mitä, mitä on sillä samalla reitillä vaikka ollut aikaisemmin. Mutta niin kuin, mun, mun kohdalla niin kuin, ehdottomasti jotenkin tärkein mittari on aina se, että miltä se tuntuu. Eli kirjaatko ihan treeni jälkeen fiiliksen johonkin ylös ja sitten katsot, että millä siinä on ollut? Joo, kyllä. Tai kellossa. Kelloon saa sitten aina lisättyä semmoisen merkinnän, että ja sitten äpissä ne näkyy sitten tietenkin kaikki sen jälkeen. Tavallaan se toimii mulla semmoisena harjoituspäiväkirjana. Ja sitten sen kautta tietenkin tulee seurattua että me niin kuin esimerkiksi kilometriä, viikkokilometrejä ja harjoitusmääriä. Ja samaten tietenkin niin kuin kuukausitasolla ja vuositasolla sitten sieltä niin kuin sitä kokonaisharjoitusmäärää. Onko jotain tämmöisiä sitten ihan VO2-testejä, jotain tämän tyylisiä hapenotto, muita sitten, mitä otetaan ehkä vähän harvemmin? Joo, eli sellaista suoraa maksimaalisen mm. hapenottokyvyn testiä, joo. Mä teen yleensä kerran vuodessa sen testin. Eli tämmöinen mattotesti, jossa juostaan esimerkiksi kolmen minuutin pätkiä niin, että joka, jokainen veto on niin, kuin sitten niin kuin kovempi vauhdillisesti ja joka välissä otetaan sitten verinäyte sormen päästä, millä mitataan sitten niitä muun muassa sitä laktaattiarvoa. Että tota, mä oon nyt tähän, tähän asti tehnyt sen yleensä vain kerran vuodessa.